Tänään enkelit kuiskaavat sinulle tärkeän viestin. He tietävät, että sydämesi kaipaa rakkautta, yhteyttä ja varmuutta siitä, että olet oikealla tiellä. Ehkä olet tuntenut epävarmuutta, ehkä joku erityinen ihminen on mielessäsi yhä uudelleen. Enkelit haluavat sinun tietävän, että kaikki tapahtuu tarkoituksella. He lähettävät sinulle merkkejä, jotka ohjaavat sinua kohti todellista rakkautta. Sinun tarvitsee vain avata sydämesi ja kuunnella. Ehkä olet nähnyt tiettyjä numeroita toistuvasti, kuullut laulun, joka muistuttaa sinua jostakin henkilöstä, tai kokenut unia, jotka tuntuvat liian todellisilta ollakseen pelkkää sattumaa. Nämä eivät ole vain mielikuvitustasi. Nämä ovat viestejä korkeammalta, merkkejä siitä, että sinua johdatetaan oikeaan suuntaan. Enkelit haluavat sinun tietävän, että et ole yksin. He kuuntelevat sinua ja vastaavat kysymyksiisi omalla tavallaan. Rakkaus on lahja, mutta joskus se tuo mukanaan pelkoa ja epävarmuutta. Olet ehkä kokenut pettymyksiä menneisyydessä, ja ne saattavat estää sinua avaamasta sydäntäsi uudelleen. Enkelit pyytävät sinua päästämään irti vanhoista haavoista ja luottamaan siihen, että rakkaus, joka on tarkoitettu sinulle, löytää tiensä luoksesi. Mikään ei ole sattumaa, ja kaikki, mitä olet käynyt läpi, on valmistanut sinua johonkin suurempaan. Jos tunnet sydämessäsi painoa tai epävarmuutta, hengitä syvään ja sano ääneen: luotan enkelten johdatukseen. Olen avoin rakkaudelle ja siunauksille, jotka odottavat minua. Tämä yksinkertainen lause avaa energiasi ja auttaa sinua vastaanottamaan enkelten viestejä kirkkaammin. Kirjoita tämä kommentteihin vahvistaaksesi aikomuksesi ja kutsuaksesi enkelten voiman elämääsi. Kaikki ympärilläsi on energiaa. Se, mitä tunnet ja ajattelet, lähettää värähtelyä maailmankaikkeuteen ja vetää puoleensa vastaavia kokemuksia. Jos keskityt rakkauteen, kiitollisuuteen ja luottamukseen, vedät puoleesi ihmeitä. Enkelit haluavat sinun ymmärtävän, että juuri nyt, tässä hetkessä sinulla on voima muuttaa elämäsi suuntaa. Sinä olet valonlähde ja sinun ei tarvitse pelätä tulevaisuutta. Kun rakkaus on sydämessäsi, kaikki esteet voivat murentua. Ehkä joku erityinen ihminen on elämässäsi, mutta asiat eivät ole selkeitä. Enkelit näkevät sydämesi ja tietävät, että kaipaat vastauksia. Sinun ei tarvitse kiirehtiä, anna ajan tehdä työnsä ja luota siihen, että kaikki selviää oikealla hetkellä. Kun sielut ovat tarkoitetut yhteen, mikään ei voi estää heidän yhteyttään. Joskus enkelit tuovat elämäämme ihmisiä, jotta voimme oppia arvokkaita opetuksia. Jokainen kohtaamasi ihminen on osa matkaasi ja jokainen kokemus muovaa sinua kohti korkeinta hyvääsi. Älä murehdi menneisyyttä, älä takerru siihen, mikä ei toiminut. Sen sijaan kysy itseltäsi, mitä tämä tilanne opettaa minulle? Miten voin kasvaa tämän kautta? Enkelit vastaavat sinulle sydämessäsi. Tiedätkö sen tunteen, kun jokin sisälläsi sanoo, että sinun pitäisi ottaa yhteyttä johonkuhun tai tehdä jokin tietty päätös? Tämä on intuitiosi ääni, enkelten kuiskaus. He ohjaavat sinua aina, mutta sinun täytyy olla avoin kuulemaan. Luota siihen tunteeseen, joka tuntuu kevyeltä ja rauhoittavalta. Se on enkelten viesti. Jos jokin tuntuu raskalta ja epävarmalta, anna itsellesi aikaa ennen kuin toimit. Sanat kantavat energiaa. Kun toistat positiivisia vahvistuksia, muutat värähtelyäsi ja avaat oven uusille mahdollisuuksille. Sano nyt ääneen: olen valmis vastaanottamaan rakkauden. Enkelit ohjaavat minua oikealle tielle. Kirjoita tämä kommentteihin ja tunne, kuinka energia ympärilläsi muuttuu kevyemmäksi. Enkelit työskentelevät kanssasi jokaisena hetkenä, olet tullut tähän hetkeen syystä. Enkelit eivät koskaan jätä sinua yksin. He lähettävät sinulle juuri nyt voimaa, lohtua ja varmuutta siitä, että kaikki tulee menemään juuri niin kuin sen kuuluu. Älä pelkää tulevaisuutta, se tuo mukanaan ihmeitä. Luota,
Avaa sydämesi ja vastaanota enkelten rakkaus. Tänään enkelit haluavat puhua sinulle syvemmin rakkaudesta ja siitä, kuinka voit voittaa epävarmuutesi. He tietävät, että sydämesi kaipaa turvaa ja selkeyttä. Ehkä olet epäillyt itseäsi tai miettinyt, oletko tarpeeksi hyvä rakkaudelle. Enkelit kuiskaavat sinulle, että olet kaunis sielu, ja sinä ansaitset kaiken rakkauden, jonka maailma voi tarjota. Sinun ei tarvitse todistaa arvoasi kenellekään, sinä olet jo täydellinen juuri sellaisena kuin olet. Ehkä olet kokenut hylkäämisen tai pettymystä menneisyydessä, ja nuo tunteet ovat jääneet mieleesi. Enkelit haluavat sinun ymmärtävän, että menneet haavat eivät määritä tulevaisuuttasi. Sinun ei tarvitse kantaa vanhaa kipua mukanasi. Anna enkelten valon täyttää sydämesi ja vapauttaa sinut menneistä taakoista. Jokainen päivä on uusi alku ja rakkaus odottaa sinua kulman takana. Jos olet joskus tuntenut, ettet ole tarpeeksi, pysähdy hetkeksi ja hengitä syvään. Sano ääneen, olen arvokas, olen rakkauden arvoinen. Enkelit ympäröivät minut valollaan. Kirjoita tämä kommentteihin ja tunne, kuinka sydämesi kevenee. Tämä yksinkertainen lause voi muuttaa energiasi ja auttaa sinua tuntemaan itsesi rakastetuksi ja suojelluksi. Rakkaus ei ole jotain, jota sinun täytyy ansaita, se on jotain, joka virtaa luonnollisesti, kun avaat sydämesi sille. Älä pelkää rakastaa uudelleen vain siksi, että joku aiemmin ei nähnyt arvoasi. Enkelit haluavat muistuttaa sinua siitä, että oikea ihminen ei koskaan anna sinun tuntea itseäsi riittämättömäksi. Oikea rakkaus tulee olemaan helppoa, lämmintä ja rauhoittavaa. Jos tunnet pelkoa tai epävarmuutta rakkauden suhteen, enkelit pyytävät sinua sulkemaan silmäsi ja kuvittelemaan sydämesi täyttyvän valolla. Kuvittele, kuinka tuo valo puhdistaa sinusta kaikki pelot ja epäilykset. Tämä on heidän lahjansa sinulle, mahdollisuus aloittaa alusta ilman painolastia. He ovat kanssasi jokaisessa hetkessä auttamassa sinua uskomaan itseesi uudelleen. Onko joku erityinen henkilö mielessäsi? Enkelit tietävät sen. He näkevät, kuinka ajattelet häntä, kuinka mietit, mitä hän tuntee sinua kohtaan. Sinun ei tarvitse huolehtia tai pakottaa asioita tapahtumaan. Rakkaudessa on oma aikansa ja joskus hiljaisuuskin on osa viestiä. Luota siihen, että jos tämä henkilö kuuluu elämääsi, enkelit johdattavat hänet takaisin oikealla hetkellä. Kaikki alkaa siitä, kuinka kohtelet itseäsi. Rakkaus, jonka annat itsellesi, määrittää sen, millaista rakkautta vedät puoleesi. Jos olet ankara itsellesi, voit houkutella ihmisiä, jotka eivät arvosta sinua. Mutta jos rakastat itseäsi ehdoitta, vedät puoleesi ihmisiä, jotka rakastavat sinua aidosti. Enkelit haluavat sinun ymmärtävän tämän totuuden ja vahvistavan sitä joka päivä. Sano nyt ääneen, rakastan itseäni. Olen täydellinen juuri tällaisena. Enkelit johdattavat minut oikean rakkauden luo. Kirjoita tämä kommentteihin, niin enkelit vahvistavat tämän totuuden sydämessäsi. Kun sanot sen ääneen ja kirjoitat sen ylös, lähetät maailmankaikkeuteen voimakkaan energian, joka vetää puoleesi oikeat ihmiset ja tilanteet. Olet osa suurempaa suunnitelmaa, eikä mikään elämässäsi ole sattumaa. Enkelit tietävät tarkalleen, mitä sydämesi kaipaa, ja he työskentelevät kulissien takana saadakseen asiat järjestymään parhaalla mahdollisella tavalla. Sinun tehtäväsi on luottaa ja pitää sydämesi avoimena. Rakkaus on jo matkalla luoksesi. Jos tunnet tämän viestin sydämessäsi, kirjoita kommentteihin. Olen rakkauden arvoinen ja otan vastaan enkelten ohjauksen. Enkelit kuulevat sinut ja he vastaavat sinulle tavoilla, joita et ehkä osaa odottaa. Luota siihen, että ihmeitä on tulossa. Enkelit kuiskaavat sinulle, että nyt on aika päästää irti peloista ja antaa rakkauden virrata vapaasti sydämeesi. Olet saattanut epäillä, oletko oikealla tiellä tai onko rakkaus todella tulossa luoksesi.
mutta enkelit haluavat sinun tietävän, että kaikki on jo liikkeessä. He näkevät sydämesi, kuulevat toiveesi ja työskentelevät kulissien takana saadakseen asiat järjestymään parhaalla mahdollisella tavalla. Sinun tehtäväsi on vain luottaa ja pysyä avoimena rakkaudelle. Ehkä olet miettinyt, miksi jotkut ihmiset ovat tulleet elämääsi ja sitten kadonneet. Enkelit muistuttavat, että jokaisella kohtaamisella on tarkoitus. Jotkut ihmiset tulevat opettamaan sinulle jotain tärkeää ja toiset jäävät pysyvästi. Älä pidä kiinni niistä, jotka eivät ole valmiita kulkemaan kanssasi. Enkelit haluavat sinun vapauttavan itsesi kaikesta, mikä ei enää palvele korkeinta hyvääsi. Uusi rakkaus ei voi astua elämääsi, jos pidät kiinni menneisyydestä. Jos tunnet sydämessäsi raskautta tai kaipuuta, hengitä syvään ja sano ääneen, päästän irti menneestä ja avaan sydämeni uudelle rakkaudelle. Enkelit johdattavat minut oikealle tielle. Kirjoita tämä kommentteihin ja tunne, kuinka enkelit keventävät sydäntäsi. Tämä on voimakas viesti maailmankaikkeudelle, että olet valmis vastaanottamaan sen, mikä kuuluu sinulle. Rakkaus ei tunne rajoja, eikä se aina saavu silloin, kun odotamme. Joskus oikean ihmisen on löydettävä oma polkunsa ennen kuin hän voi seistä rinnallasi. Enkelit haluavat sinun olevan kärsivällinen ja uskovan siihen, että kaikki tapahtuu täydellisellä ajoituksella. Oikea rakkaus ei koskaan ohita sinua, se löytää tiensä takaisin juuri silloin, kun molemmat olette valmiita. Oletko viime aikoina nähnyt merkkejä, kuten perhosia, höyheniä tai toistuvia numeroita? Nämä ovat enkelten tapoja kertoa sinulle, että olet oikealla polulla. He kuiskaavat sinulle rakkauden ja rohkeuden sanoja, jotta et eksyisi epäilyksen polulle. Sinun ei tarvitse nähdä koko matkaa edessäsi, riittää, että otat yhden askeleen kerrallaan luottaen siihen, että enkelit näyttävät sinulle seuraavan askeleen. Onko sydämessäsi joku, josta et voi lakata ajattelemasta? Enkelit kertovat, että tämä yhteys ei ole sattumaa. Jos tunnet vahvan sidoksen johonkuhun, se tarkoittaa, että teillä on jokin tärkeä tarkoitus toisillenne. Mutta muista, että rakkaus ei voi kukoistaa, jos siihen liittyy pelkoa tai epäilystä. Enkelit haluavat sinun keskittyvän rakastamaan itseäsi ensin, sillä vain silloin voit vetää puoleesi rakkautta, joka on aidosti kestävää. Sano nyt ääneen, olen rakkauden arvoinen. Vedän puoleeni ihmissuhteita, jotka tuovat minulle iloa, rauhaa ja täyttymystä. Kirjoita tämä kommentteihin ja anna enkelten vahvistaa nämä sanat elämässäsi. Sinä olet magneetti rakkaudelle, ja mitä enemmän uskot siihen, sitä enemmän rakkautta virtaa elämääsi. Joskus suurin este rakkaudelle on pelko tulla satutetuksi uudelleen. Mutta enkelit haluavat sinun muistavan, että et ole enää sama ihminen kuin ennen. Olet kasvanut, oppinut ja vahvistunut. Sinun ei tarvitse pelätä, sillä nyt tiedät paremmin, mitä ansaitset. Ja kun oikea ihminen saapuu elämääsi, hän ei satuta sinua, hän nostaa sinua korkeammalle. Enkelit kuiskaavat sinulle juuri nyt. Sinä olet rakastettu. Sinua ohjataan oikeaan suuntaan. Luota sydämeesi, sillä se tietää totuuden. Ota tämä viesti vastaan ja tunne, kuinka rakkauden energia virtaa sinuun. Sinä olet suojeltu, sinä olet tuettu ja kaikki mitä kaipaat on jo matkalla luoksesi. Jos tunnet tämän viestin sydämessäsi, kirjoita kommentteihin. Luotan rakkauden voimaan ja enkelten johdatukseen. Enkelit ovat kanssasi ja he kuulevat jokaisen sydämesi kuiskauksen. He tuovat sinulle juuri sen rakkauden, jota sielusi tarvitsee. Enkelit haluavat sinun tietävän, että rakkaus on jo ympärilläsi. Ehkä et aina näe sitä selvästi, mutta jokainen hetki, jokainen kohtaaminen ja jokainen tunne sydämessäsi on osa suurempaa suunnitelmaa. Sinä et ole yksin, etkä ole unohtunut. Enkelit kuiskaavat, että juuri nyt he työskentelevät taustalla yhdistääkseen sinut siihen, mitä todella tarvitset.
Olipa se rakkauden vahvistuminen nykyisessä suhteessasi tai uuden, aidon rakkauden saapuminen elämääsi. Joskus rakkaus vaatii meiltä rohkeutta. Meidän täytyy uskaltaa olla haavoittuvaisia, avata sydämemme ja luottaa siihen, että universumi haluaa meille vain parasta. Enkelit tietävät, että aiemmat pettymykset voivat saada sinut varautuneeksi. Mutta he pyytävät sinua kysymään itseltäsi, olenko valmis päästämään irti peloistani ja vastaanottamaan rakkauden kaikessa loistossaan? Vastaus on jo sisälläsi. Sano ääneen, otan rakkauden vastaan ilman pelkoa. Olen valmis avaamaan sydämeni ja luottamaan enkelten johdatukseen. Kirjoita tämä kommentteihin ja tunne, kuinka enkelten energia ympäröi sinut lempeydellään. Jokainen sana, jonka lausut rakkaudella ja uskolla, vahvistaa polkuasi ja vetää puoleesi oikeita kokemuksia. Ehkä tunnet sydämessäsi kaipuuta johonkuhun, mutta et ole varma, mitä tehdä. Enkelit pyytävät sinua kuuntelemaan intuitiotasi. Jos tunnet jatkuvaa vetoa jotakuta kohtaan, jos ajattelet häntä päivittäin ja tunnet syvää yhteyttä, se ei ole sattumaa. Mutta tärkeää on muistaa, että rakkaus ei voi olla pakottamista, se on virtausta. Jos tämän henkilön kuuluu olla osa elämääsi, enkelit järjestävät kaiken täydellisesti. On mahdollista, että tämä ihminen ajattelee sinua juuri nyt. Enkelit näkevät molempien sydämiin ja tietävät, kuinka paljon tunteita on ilmassa. Mutta joskus ihmiset tarvitsevat aikaa kasvaakseen ja ymmärtääkseen omat tunteensa. Älä kiirehdi mitään. Luota siihen, että oikea rakkaus ei koskaan mene sinulta ohi. Mikä on tarkoitettu sinulle, löytää aina tiensä takaisin. Jos olet viime aikoina huomannut merkkejä, kuten tietyn ihmisen nimen toistuvan eri paikoissa, sydämesi lyövän nopeammin, kun ajattelet häntä, tai satunnaisia muistutuksia hänestä päivittäisessä elämässäsi, nämä ovat enkelten vahvistuksia. Ne kertovat sinulle, että tämä yhteys on merkityksellinen. Mutta enkelit haluavat sinun ymmärtävän, että paras tapa edetä on keskittyä itseesi ja omaan kasvuusi. Kun sinä kukoistat, kaikki muu asettuu paikoilleen luonnostaan. Sanat ovat voimakkaita ja ne muovaavat todellisuuttasi. Sano nyt ääneen, luotan universumiin. Tiedän, että kaikki tapahtuu parhaalla mahdollisella tavalla. Kirjoita tämä kommentteihin ja tunne, kuinka enkelten energia virtaa elämääsi. Mitä enemmän keskityt luottamukseen, sitä vähemmän tilaa pelolle jää. Ja kun pelko väistyy, rakkaus voi astua sisään vapaasti ja vaivattomasti. Rakkaus ei ole vain romanttisia tunteita toista ihmistä kohtaan. Se on myös rakkautta itseäsi kohtaan, rakkautta elämään ja rakkautta kaikkeen, mikä ympäröi sinua. Kun rakastat itseäsi ehdoitta, lähetät maailmankaikkeuteen signaalin, että olet valmis vastaanottamaan rakkauden myös muilta. Enkelit haluavat sinun muistavan tämän. Sinä olet arvokas ja ansaitset tulla rakastetuksi juuri sellaisena kuin olet. Sulje silmäsi hetkeksi ja kuvittele enkelten valo ympärilläsi. Näe, kuinka se säteilee sydämestäsi ja laajenee ympärillesi, täyttäen sinut lämpimällä, rauhoittavalla energialla. Tämä valo ei koskaan katoa, se on aina kanssasi. Enkelit haluavat sinun tietävän, että jokainen rukous, jokainen toive ja jokainen tunne, jonka lähetät maailmankaikkeuteen, on kuultu ja siihen vastataan. Olet matkalla kohti suurta rakkautta. Jos tunnet tämän viestin sydämessäsi, kirjoita kommentteihin. Otan rakkauden vastaan ja luotan enkelten johdatukseen. Enkelit ovat kanssasi ja he ohjaavat sinua joka askeleella. Luota prosessiin, avaa sydämesi ja anna rakkauden tulla elämääsi. Enkelit haluavat sinun ymmärtävän, että kaikki mitä olet kokenut on ollut valmistautumista siihen rakkauteen, joka on tulossa elämääsi.
Jokainen ilo ja jokainen haaste on muovannut sinua vahvemmaksi, viisaammaksi ja valmiimmaksi vastaanottamaan aidon rakkauden. Älä katso taaksepäin katkeruudella, katso eteenpäin toivolla. Enkelit kuiskaavat, että sydämesi tietää jo totuuden. Olet valmis rakkaudelle, joka on puhdasta, rehellistä ja kestävää. Ehkä olet odottanut merkkiä, varmuutta siitä, että olet oikealla tiellä. Enkelit lähettävät sinulle juuri nyt tämän viestin. Kaikki on jo liikkeessä. Universumi on valmistamassa sinulle täydellistä rakkautta. Sinun ei tarvitse tietää tarkalleen, miten ja milloin se tapahtuu. Luota vain siihen, että kaikki tapahtuu juuri oikealla hetkellä. Rakkaus ei tule silloin, kun sitä pakotetaan. Se tulee silloin, kun sydämesi on täysin valmis vastaanottamaan sen. Sano ääneen, luotan rakkauden jumalalliseen ajoitukseen. Enkelit ohjaavat minua kohti suurinta onneani. Kirjoita tämä kommentteihin ja tunne, kuinka enkelten rauha ja viisaus täyttävät sydämesi. Mitä enemmän toistat näitä sanoja, sitä voimakkaammaksi ne muuttuvat. Enkelit haluavat sinun ymmärtävän, että sanat ovat kuin siemeniä, kun kylvät ne uskon ja rakkauden maaperään, ne alkavat kasvaa ja muuttua todeksi elämässäsi. Onko sinulla mielessäsi joku erityinen ihminen, jota et voi unohtaa? Enkelit tietävät sen. He näkevät yhteyden, joka yhdistää teidät, ja he ymmärtävät, kuinka paljon tunteita on pelissä. Mutta he haluavat myös muistuttaa, että jos tämä henkilö on tarkoitettu sinulle, sinun ei tarvitse taistella hänen huomiostaan. Oikea ihminen tunnistaa arvosi ilman, että joudut taistelemaan paikastasi hänen elämässään. Rakkaus, joka on aitoa, ei tunnu raskalta, se tuntuu luonnolliselta ja oikealta. Joskus rakkaus tarvitsee tilaa hengittää. Kun pidät kiinni liian tiukasti, pelko ja epävarmuus voivat estää rakkauden luonnollisen virtauksen. Enkelit haluavat sinun hengittävän syvään ja päästämään irti kaikesta kontrollista. Anna universumin hoitaa yksityiskohdat. Sinun tehtäväsi on keskittyä rakastamaan itseäsi ja olemaan avoin niille ihmeille, jotka ovat tulossa elämääsi. Onko viime aikoina tapahtunut asioita, jotka tuntuvat liian merkityksellisiltä ollakseen sattumaa? Enkelit lähettävät sinulle jatkuvasti viestejä, numerot, unet, tuntemukset, intuitiiviset ajatukset. Nämä kaikki ovat heidän tapojaan kertoa, että olet oikealla polulla. Kun seuraavan kerran huomaat tällaisen merkin, pysähdy hetkeksi ja kiitä enkeleitä. He haluavat sinun tietävän, että he työskentelevät väsymättä auttaakseen sinua löytämään rakkauden, joka on sinulle tarkoitettu. Sanon nyt ääneen, olen rakkauden arvoinen. Kaikki, mitä tarvitsen, tulee elämääni oikeaan aikaan. Kirjoita tämä kommentteihin ja anna enkelten voiman virrata elämääsi. Sinä olet valo, ja kun uskot itseesi ja omaan arvoosi, vedät puoleesi rakkautta, joka on yhtä vahva ja kaunis kuin sydämesi. Enkelit haluavat sinun muistavan, että rakkaus ei ole koskaan poissa, se vain odottaa oikeaa hetkeä. Jos et ole vielä kohdannut sitä ihmistä, jonka kanssa sielusi resonoi täydellisesti, älä huoli. Enkelit kertovat, että asiat voivat muuttua nopeammin kuin uskotkaan. Sinun tarvitsee vain pysyä avoimena, jatkaa luottamista ja ottaa jokainen päivä vastaan rakkauden ja kiitollisuuden hengessä. Tämä on hetki, jolloin voit valita rakkauden pelon sijaan. Enkelit kannustavat sinua päästämään irti kaikesta, mikä ei enää palvele sinua, ja astumaan eteenpäin puhtaassa uskossa. Rakkaus on jo matkalla luoksesi, avaa sydämesi ja vastaanota se ilman epäilyksiä. Jos tunnet tämän viestin sydämessäsi, kirjoita kommentteihin, otan rakkauden vastaan ja luotan enkelten ohjaukseen. Enkelit ovat kanssasi jokaisena hetkenä. Sinun tarvitsee vain uskoa ja kaikki asettuu paikoilleen täydellisellä tavalla. Enkelit haluavat sinun muistavan, että olet rakkauden majakka.
Kaikki mitä olet etsinyt, kaikki ne vastaukset, joita olet odottanut, ovat jo sisälläsi. Sinun ei tarvitse katsoa ulkopuolellesi löytääksesi rakkautta, se on jo sydämessäsi. Kun opit rakastamaan itseäsi täysin, ilman ehtoja, ilman epäilyksiä, vedät puoleesi rakkautta, joka heijastaa tuota samaa valoa. Enkelit kuiskaavat sinulle juuri nyt. Olet valmis vastaanottamaan sen rakkauden, jota olet aina kaivannut. Olet saattanut kulkea pitkän matkan, käydä läpi monia koettelemuksia ja tuntea sydämessäsi sekä ilon että kivun. Mutta jokainen kokemus on ollut osa suurempaa suunnitelmaa. Enkelit tietävät, että joskus on vaikea ymmärtää, miksi jotkut asiat tapahtuvat, mutta he haluavat sinun luottavan siihen, että kaikki on ollut valmistelemassa sinua siihen rakkauteen, joka todella kuuluu sinulle. Sinua ei ole unohdettu, sinua suojellaan. Sano ääneen, olen valmis vastaanottamaan enkelten rakkauden ja ohjauksen. Kaikki mitä tarvitsen virtaa luokseni oikealla hetkellä. Kirjoita tämä kommentteihin ja tunne, kuinka enkelten energia ympäröi sinut lämpimänä syleilynä. Tämä on sinun voimasi, usko, joka muuttaa elämäsi. Mitä enemmän sanot nämä sanat ääneen, sitä vahvemmaksi ne tulevat todellisuudessasi. Oikea rakkaus ei ole taistelua, eikä se vaadi sinua muuttamaan itseäsi tai todistamaan arvoasi. Enkelit haluavat sinun ymmärtävän, että ansaitset tulla rakastetuksi juuri sellaisena kuin olet. Sinun ei tarvitse jahdata rakkautta tai pakottaa ketään pysymään elämässäsi. Se, mikä on tarkoitettu sinulle, löytää sinut vaivattomasti, oikealla hetkellä ja oikeassa energiassa. Oletko viime aikoina tuntenut rauhattomuutta, kuin jokin suuri muutos olisi tulossa? Tämä on merkki siitä, että enkelit valmistelevat sinulle uutta alkua. Sinun tarvitsee vain pysyä avoimena ja antaa universumin ohjata sinua. Jos olet joskus epäillyt, onko todellinen rakkaus edes mahdollista, enkelit haluavat sinun tietävän. Rakkaus ei ole vain mahdollista, se on väistämätöntä. Se tulee elämääsi, kun olet valmis ottamaan sen vastaan kokonaisena, ilman pelkoa. Tiedät sydämessäsi, kuka tai mikä kutsuu sinua tällä hetkellä. Ehkä tunnet, että sinun täytyy tehdä jokin päätös, antaa anteeksi tai päästää irti jostakin, mikä ei enää palvele sinua. Enkelit pyytävät sinua seuraamaan sitä tunnetta, joka tuo sinulle rauhaa. He eivät koskaan jätä sinua yksin päätöstesi kanssa, he ovat aina tukenasi, näyttämässä oikean tien. Luota heidän johdatukseensa. Sulje silmäsi hetkeksi ja kuvittele, kuinka enkelten valo ympäröi sinut täysin. Tunne sen lämpö, sen rakkaus ja sen turva. Enkelit ovat tässä, kanssasi, jokaisessa hetkessä. He ovat nähneet kaikki ne kyyneleet, jotka olet itkenyt, kaikki ne rukoukset, jotka olet lähettänyt. Ja he haluavat sinun tietävän, että kaikki mitä olet pyytänyt on jo matkalla luoksesi. Sanat ovat energiaa. Sano nyt ääneen. Olen valmis rakkauteen. Enkelit johdattavat minut suurimpaan onneeni. Kirjoita tämä kommentteihin ja tunne, kuinka enkelten viisaus avaa ovia sydämessäsi. Jokainen hetki, jonka viet uskoen ja luottaen, tuo sinua lähemmäs sitä rakkautta, jota sielusi on aina kaivannut. Tämä on loppu vain yhdelle viestille, mutta alku suurelle muutokselle elämässäsi. Enkelit haluavat sinun muistavan, että olet aina tuettu, aina rakastettu ja aina ohjattu. Mitä ikinä eteesi tuleekin, tiedä, että sinulla on voima kulkea eteenpäin. Suurin rakkautesi on jo matkalla, avaa sydämesi ja vastaanota se. Jos tämä viesti kosketti sinua, kirjoita kommentteihin, otan rakkauden vastaan ja luotan enkelten johdatukseen. Tilaa kanava, niin saat lisää enkelten viestejä ja ohjausta rakkauden ja elämän polullesi.